No niin, morjesta. Tästä lähtee sitten meikäläisen YouTube-ura käyntiin ja tänään olisi videolla tarkoitus tehdä vähän metsähoitotöitä. Eli nuoren metsän raivuuta. Tässä on semmonen kymmenkunta vuotta vanha taimikko ja sieltä olisi sitten tarkoitus kaataa kaikki lehtipuu ja roskapuu ja muukin huonot yksilöt ja sitten jos on liian taajaa, niin katsoo, että taimitiheys on sopiva, mutta pannaan tosta kohta kamera kypärään kiinni ja lähdetään tonne itse mettään sitten, niin katsotaan siellä sitten lisää. Tässä sitten vielä elvy toivottavasti.
taas ois saha tankattu ja terotettu, niin eiköhän lähetä takaisin mettä sitten. Mennään täältä kautta. Tässä on tosiaan tämmönen vähän päälle 2 hehtaaria tätä raivuuta nytten. Tää on 2010 muistaakseni istutettu ja näyttää oikein hyvältä. Varsinkin noi mäen päälliset on vähän kuivempaa, niin joo. Varsin vähän tota lehtipuuta ja jotenkin noin sitten kyllä vaikka vähän onkin lehtipuuta päässyt kasvamaan ja varjoitetaan. Kuusen taime kuitenkin kasvanut ihan hyvin. Joo, ei muuta kuin rykästää saha käymään. Oh.
Siinä on ollut yhdelle videolle ihan riittävästi tota sahan soittoa. Että tää nyt oli tämmönen ensimmäinen räpellys. Katsotaan saanko editoinnissa mitään tolkkua näihin pätkiin mitä mä täältä kuvasin, mutta näitä on tulossa sitten säännöllisen epäsäännöllisesti lisää, että katsotaan mitä kaikkea keksitään sitten jatkossa, mahdollisesti jotain konevideoita ja muuta vähän semmoista maalla asumisen riemuista kaikkia juttuja. Mutta tää oli tällä erää tässä, niin mä jatkelen tässä vielä hommia jonkun aikaa, niin katsellaan sitten seuraavalla videolla. Se on morjesta.